Morjesta. Mun nimi on Ville Salo, toimin myyntipäällikkönä HV Biotechilla. Ja mä oon Hein Raivio, digitaalisen markkinoinnin spesialisti myös HV Biotechilla. Tervetuloa seuraamaan näitä kotitestien kategoriavideoita ja seuraavaksi meillä on vatsa- ja suolistotestit. Vatsa ja suolisto on iso osa terveyttä totta kai, ja sieltä löytyy meillä 3 erilaista testiä. Ensimmäiseksi käydään läpi keliakiatestiä, mikä on melko yleinenkin vatsakipujen aiheuttaja. Testi otetaan sormenpään verinäytteestä. Se havaitsee 2 vasta-ainetta, eli sitä kautta kattavampi kuin moni muu testi, ja testiaika on 15 minuuttia. Ja sitten, milloin kannattaa tehdä keliakiatesti? No, keliakian oireina voi olla kaikenlaiset yleiset vatsakivut, kuten vatsan turvotus, krooninen ripuli tai ummetus. Jos tulos on positiivinen, niin lääkärin vastaanotolle kannattaa hakeutua. Gluteenittoman ruokavalion voi aloittaa kokeiluna omalla vastuulla, mutta usein lääkärit haluaa saada sitten virallisen diagnoosin kuitenkin kantaan muun muassa. Joten suosittelemme kuitenkin varmistamaan sitten testituloksen vielä virallisesti lääkärissä. Jos tulos on puolestaan negatiivinen, niin voi jäädä seuraamaan mahdollisia vatsaoireita. Sitten katsotaan, että mitä pakkaus pitää sisällään, Ville. Hyvä. Eli keliakiapakkauksemme pitää sisällään luonnollisesti käyttöohjeet. Siellä on testikasetti, alkoholi eli puhdistuslappu, puskuriliuos sekä sitten lansetti. Kun sormenpään verinäytteitä ruvetaan ottamaan, kannattaa ensin varmistua siitä, että veri kiertää sormissa. Lämpimällä vedellä lämmittää ja vähän ravistella, että varmistetaan verenkiertävyys. Valitaan oikea sormi, mistä halutaan ottaa. Puhdistetaan se puhdistusliinalla. Tehdään tuolla lansetilla reikä. Puhdistetaan ensimmäinen pisara pois ja sitten kerätään sitä tähän kapillaariputkeen, mikä löytyy samasta pussista tämän lansetin kanssa. Verta kerätään kapillaariputkessa olevan mustaan viivaan asti. Sen jälkeen se laitetaan tähän näytekaivoon, lisätään puskuriliuos ja pistetään kello käyntiin ja 15 minuutin kuluttua meillä on tulos. Ja sillä päästään sitten katsomaan, että onko keliakiapositiivisuus vai ei. Ja seuraavaan testiin. Ja seuraavana meillä onkin helikobakteeritesti. Tällä testillä voi poissulkea vatsahaavan oireiden aiheuttajana. Helikobakteeritesti on aika lailla tärkeä ja varsinkin ulkomailla on huomattavasti yleisempää kuin Suomessa. Helikobakteeritesti otetaan ulostennäytteestä ja siitä nähdään tulos, että onko se positiivinen vai negatiivinen. Testiaika tällä testillä on 10 minuuttia. Ja milloin olisi sitten hyvä tehdä testi? No, jos on toistuvia vatsavaivoja, suolen toiminnan häiriöitä tai muita vatsaoireita. Testiä voidaan suositella myös sellaisille henkilöille, jotka haluaa seurata helikobakteeri-infektion saadun lääkityksen hoitovastetta. Jos tulos on positiivinen, se tarkoittaa sitä, että testi on todennut H-pylori-antigeenia ulosteessa ja siitä olisi syytä käydä lääkärissä. Vatsahaava on nimittäin aina syytä hoitaa kuntoon. Jos tulos on negatiivinen, se on hyvä uutinen. Silloin voi jäädä seuraamaan mahdollisia vatsaoireita. Katsotaan, että mitä testipaketti pitää sisällään. Ville. Kyllä. Eli meidän helikobakteeritestipaketti on tosiaan tämän näköinen. Ja se, että sieltä löytyy luonnollisesti käyttöohjeet. Ja niin kuin monesta muussakin testissä, niin pikaohjeet löytyy sieltä paketin takaa. Pakettiin kuuluu näytteen tämmöinen pussi, joka pistetään tähän vessanpöntön kannen päälle. Sitten siellä on näytteen keräyspuikko.
sitten on testikasetti ja kun tällä puikolla on otettu se näyte siitä vessanpöntön päälle asetetusta keräyspaperista, se asetetaan tähän putkeen, missä on se puskuriliuos, ravistetaan, katkaistaan se kärki ja sieltä lisätään 2 tippaa tähän testikasettiin. Tässä tosiaan 10 minuutin kuluttua pystytään lukemaan se testitulos, että onko se positiivinen vai negatiivinen. Ja seuraavaan testiin. Seuraavana on ulosteen piilevä veritesti, jolla voi poissulkea suolistosyövän ja testata sen ajoissa. Tämä on myös Suomessa erittäin tärkeä asia. Valtakunnallisesti tätä seulotaan ja samantyyppisen pikatestin saa sitten helposti ja matalalla kynnyksellä sieltä apteekin hyllystä. Eli tällä haetaan sitä verta, jota ei mahdollisesti silmällä sitten ulosteessa näe. Näyte on ulostenäyte, raja-arvo on 50 ja testiaika 15 minuuttia. Suomessahan seulotaan tosiaan ulosteen piilevää verta valtakunnallisesti, mutta jos tietää, että on vaikka geneettinen alttius suolistosyövälle tai muille vatsahaavoille, polyypeille, paksusuolen tulehdukselle, tällaisille erilaisille oireille, mitkä sitten aiheuttaa tätä ulosteen piilevää verta, niin silloin kannattaa ehdottomasti tehdä tämä matalan kynnyksen kotitesti. Jos tulos on positiivinen, niin se ei automaattisesti tarkoita, että siellä olisi suolistosyöpää, mutta ehdottomasti kannattaa hakeutua lääkärin vastaanotolle ja sitten selvittää, että mistä tämä syy johtuu. Jos tulos on negatiivinen, niin se on myös hyvä uutinen. Silloin voi jäädä seuraamaan mahdollisia vatsaoireita. Esitellään vielä tämänkin pakkauksen sisältö. Kyllä, eli ulosteen piilevä veri nimensä mukaisesti, niin näyte otetaan siellä ulosteesta. Pakkaus pitää sisällään käyttöohjeiden lisäksi paperin, eli tämä asetetaan siihen vessanpöntön päälle, josta otetaan sitten tähän näytepuikkoon näytettä, laitetaan se puikkoon, ravistellaan vähäsen ja sieltä sitten saadaan päästä tiputettua 2 tippaa tähän kasetille, mikä löytyy täältä foliopussista. Tulos esitetään positiivisena tai negatiivisena ja tämä antaa tosiaan hyvin tärkeää suuntaa sitten mahdollisten jatkotutkimusten kanssa. Tässä oli meidän suolisto- ja vatsa-kategorian tuotteet. Kiitos paljon, että katsoit tämän kategorian videon ja käyhän kurkkaamassa meidän seuraavat kategoriavideot. Nähdään siellä. Moikka! Moi!